oltiin kuukauden verran Etiopiassa nyt viimeisimmäksi pääkaupungissa, jonka nimi on Addis Abeba, mutta kierreltiin vähän siellä sun täällä yksi pohjoisen kierros ja yksi etelän kierros kuukauden aikana ja välillä ehkä pääkaupungista muodostui semmoinen jonkunnäköinen tukikohta, kun siellä oli sitten tuttuja ihmisiä ja suurin osa haastateltavista. Oltiin siis yhdistetynä työ- ja lomamatkalla. Kyllä, mutta ei voi sanoa, että jos lähtee ensimmäistä kertaa Afrikkaan niin kuin me, että se olisi lomaa, vaan enemmänkin seikkailua. No me lipsahdettiin monesta eri syystä. Että yksi on se, että mulla itselläni on ollut haaveena jo pitemmän aikaa, varmaan vähintään 10 vuotta päästä käymään jossain Saharan eteläpuoleisen Afrikan maassa. Syystä en ole ihan varma, mutta se liittyy johonkin semmoiseen alkuperäisyyteen tai johonkin, mikä oli myös totta, että siellä on tosi erilaista kuin täällä meillä, niin on halunnut jopa semmoisen kulttuurisokeeraavaan paikkaan. Ihmiskunnan syntykotiin Etiopiaan. Niin. Ja meillä on siellä kummilapsi myös. Me ollaan molemmat melkein valmiita journalisteja Tampereen yliopistosta, eli me oltiin opiskelijoina ja sitten myös freelance-journalisteina, koska tehdään juttuja sieltä. Mä en tiedä, haluaisinko mä ehkä olla kansainvälinen journalisti, mutta ainakin joskus asua jossain ulkomailla, kenties tehdä töitä siellä journalistina. Mutta kaikki kansainvälistyminen auttaa journalismissa, että ei me voida asua täällä vaan ja sitten lukea vaan jostain uutistoimistojen jutuista, että mitähän siellä maailmalla tapahtuu, vaan välillä pitää käydä katsomassa itsekin, että vaikka olisikin vain kotimaan journalisti. Ja myös se, että kun menee kauemmaksi johonkin tosi erilaiseen, niin siinä huomaa sitten myös Suomesta taas jotain uutta. Että ei elä semmoisessa kuplassa, vaan niinku tämmöisessä vähän suuremmassa maailmassa. Ja sen lisäksi, että moni sananvapaus- ja ihmisoikeusasia on eri lailla, niin moni muu käytännön asia on eri lailla. Esimerkiksi me tultiin nyt Suomeen ja on ihan, jes, saa vettä hanasta. Ja joku kommentoi siinä vieressä, että no mutta se on lämmintä vettä, niin meitä ei yhtään haittaa, kunhan on juomakelpoista vettä, että kaikkea oppii, kun on maailmalla arvostamaan semmoista, mikä meille on itsestäänselvyys. Nyt opiskellaan 7. vuotta Tampereen yliopistossa. Ollaan tehty töitä samalla, niin sen takia on venähtänyt. Joo, tavoitteena kyllä valmistua nyt ensi syksynä, että sais gradun kirjoitettua loppuun. Mä oon ollut jo ala-asteella jollain lehdentekokursseilla ja se on ollut, kirjoittaminen on ollut se, missä mä oon ollut paras, niin se tuntuu luontevalta ja mä oon utelias. Meidän yhteinen taivahan siis alkaa Voijomaan opistolta, josta aloitettiin varsinaiset toimittajaopinnot, että 2005 syksyllä mentiin Voijomaan opistolle ja sitten tehtiin siellä jo opintoja avoimessa yliopistossa Tampereen yliopistoon. Ja molemmat meistä oli yrittänyt jo päästä Tampereen yliopistoon, mutta vasta Voijomaan preppauksen jälkeen ovi avautui molemmille. No minä olin siitä varmaan jo ennen Voijomaata, mutta sieltä sai enemmän tuntumaan siihen, että minkälaista se voisi käytännössä olla, kun kuitenkin tehtiin juttuja paikallislehtiin siinä lähiympäristössä, niin pääsi oikeasti myös haastattelemaan ja kuvaamaan ja vähän kokeilemaan sitä. Ja sitten se toimi semmoisena, no voi sanoa preppauskurssina yliopistoa, että itsellä ainakin sitten oli siellä pääsykokeissa semmoinen luottavainen fiilis, että tietää jo mistä puhuu, ettei ole vaan kokeilemassa tai heittämässä mitä sattuu. Että se ei sinänsä vaikuttanut ammatinvalintaan, mutta tosi paljon auttoi ehkä siinä yliopiston pääsyssä. Ja Voijomaan opistosta oli se hyöty, että näki myös muita kuin journalisteja, eli siellä on valokuvaajat, joiden kanssa me tehtiin yhteistyötä ja muun vaikka radiotoimittajat, niin tulee jo kontakteja sinne mediamaailmaan. Minun mielestä Voijomaan opisto oli tosi hyvä paikka verkostoitua, että mekin ollaan tavattu siellä Voijomaan opistolla, jossa ollaan noin 24 tuntia samojen ihmisten kanssa. Siinä oppii hyvin tuntemaan ja tietää sitten, kenen kanssa voisi ehkä lähteä jopa Etiopiaan tai olla kämppissä seuraavana syksynä tai muuta.
Ja sitten kun tutustuu ei pelkästään muihin kirjoittajiin, mutta myös valokuvaajiin ja vähän niin kuin samalta saralta ihmisiin, niin se auttaa myöhemmin. Loimaan opisto, niin kuin moni muukin kansanopisto, varmaan on monelle välivuosi ja sen voi ottaa rennosti, niin kuin mekin tehtiin, mutta samalla voi myös miettiä sitä, että siellä pystyy jo opiskelemaan sitä, mitä sä haluat sitten tulevaisuudessa opiskella, että siitä on hyötyä ja sitten siellä on myös hauskaa. Voi käyttää jotenkin järkevästi sen välivuoden ja nimenomaan testata vielä sitä, että onko tämä mun ala. Niin siis nimenomaan kokeilla, että tykkääkö siitä työstä. Siellä oli sitä käytäntöä, että siellä ei vaan puhuttu ja niin kuin maalailtu ja haaveiltu, vaan ihan oikeasti tehtiin jotain. Mutta siis myös niin kuin, tavallaan ihmissuhteiden kannalta, että se on kuitenkin niin kuin ihan omanlaisensa ympäristö olla vähän niin kuin metsässä samojen ihmisten kanssa. Ja se on myös tietynlaista itsenäistymistä ja moni varmaan tulee sinne heti lukion jälkeen, niin se on semmoinen paikka, jossa myös löytää itsestään uusia puolia, kun viettää ihmisten kanssa aikaa paljon ja samanhenkisten ihmisten kanssa nimenomaan. Ehkä yksi parhaista jutuista Voitsilla, kuten me Muijomaan opistoon sanotaan Voitsiksi, niin on se, että kuinka paljon siellä on mahtavia tyyppejä, jotka on siellä samasta syystä kuin sinä, että ne haluaa toimittajiksi.